ostospostauksen aika jälleen. Edelleen mun ostosvalinnat on aika sattumanvaraisia. Ja mä aina päädyn menemään kauppaan silleen yllättäen, että mä en ole ehtinyt etukäteen miettiä, että mitä mä nyt tarvisin. Mutta tällä kertaa ostin kaurahiutaleita. Onko se nyt kaurahiutale, se mistä voi tehdä puuroa? Ja kreippimehua, Nepalista tuttu ja hyväksi todettu merkki. Ja mitä nää nyt on? Kanamaustekuutioita. Näitä tämmösiä, että voi syödä vaikka linssiä ja maustaa tällä. Ja nämä 3 tuotetta maksoi tällä kertaa 25 500 Tansanian shillingiä, eli se on, mä katsoin äsken niin jotain, oliko se nyt 8,70 €, jotain semmoista. Nämä oli vähän hienommasta ruokakaupasta, mihin päädyttiin menemään työkaverin kanssa lounaan jälkeen. Suomessa ei ihan heti tulisi semmoinen tilanne, että menee työkaverin kanssa lounaalle ja sen jälkeen mennään ruokakauppaan, mutta tämä on näitä oudoissa maissa asumisen iloja. Ja se pitää vielä näyttää, koska mielestäni on söpö. Tässä on kilo riisiä ostettu jostain torilta tai jostain. Tämä maksoi 3000 shillingiä eli euron. Ja nyt mä vielä sen sanon, että huomaa, että vaikka ei olekaan aikaerorasitusta eikä ole semmoista, niin kuin, ei ole mitään semmoista uupumusta tai mitään, mutta mä justiin muistin, että mä en muista maksaneeni mun ruokia siellä ravintolassa, missä me syötiin. Niin nyt mun piti lähettää sille mun työkaverille semmonen tosi järkevä viesti, että hei, et maksoitko sä munkin ruuat vai otinko mä sieltä juoksunatsot vahingossa. Mä toivon nyt, että se maksoi ne, koska mua kyllä vähän hävettää, jos mä vahingossa oon varastanut ruokaa. Oi, mutta ehkä tämänkin voi pistää ekan viikon säätämisen piikkiin. Mä nyt oon päättänyt ainakin niin.